Ciao, meikäläinen on etsiä oikein paljon tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Me pelaillaan Hunger Gamesia tällä kertaa. Mikä? Aztec Island on muuttunut. Ei! Oh my god, onks mä näin vanha? Okei, joka tapauksessa tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Todella pitkästä aikaan. Okei, tää on muuttunut oikeasti tää mappi. Ei tää niinku, ainoa mikä varmaan tässä on muuttunut on spawni. Ainakin siltä tää niinku näytti hyvin pitkälti aluksi. Joo, it's good to be back. Joka tapauksessa tänään me pelaillaan Hunger Gamesia ja Axeman Kitillä. En tiedä, miksi mä sanoin sen tolleen, niin kuin, että se pätkäs tolleen. No, en tiedä, joka tapauksessa... Joo, tervetuloa. Toivottavasti tykkäätte. Jos tykkäätte, muistakaa painaa peukkoa ja tilata kanava. Näet videot ei tule todellakaan tulee kauhean aktiivisesti, sen mä uskallan luvata jo nyt. Et, niinku mä todennäköisesti en tule jaksamaan, mutta mä ajattelin, että mä vähän taas pitkästä aikaa tulen tänne Minecraftin pariin. Ja sitten mä totesin, että ei vitsi, tää peli on edelleen aika kiva. Ja sitten mä päädyinkin pelaa tätä ja... Sitten mä totesin, että no, jos mä pelaan tätä, niin miksi mä kuvaa suoraan, että katso, jos jotain kiinnostaa katsoa, kun mä pelaan tätä. En kyllä tiedä, koska, no, kuka haluaa katsoa, kun tämmönen vanhus pelailee palikkapeli, joka on tarkoitettu noin 12-vuotiaalle. Se on ihan ok, koska, no, siis onhan tää nyt ihan pirun hauska peli. Ja siis joo, Hunger Games on tosi vanha pelimuoto, ja sitä ei oikeastaan kauheasti vissiin pelatakaan enää, mutta nyt on pikkuhiljaa, niin kuin, mä muistan silloin, kun mä... vähän aikaa sitten kanssa pelailen tätä, niin siis Hunger Gamesissa ei ollut ketään, Mineplexissa ei ollut ketään, silloin oli jotain 100-120 pelaajaa Mineplexissa yhteensä. Nyt on niinku tilanne se enempi, että täällä on niinku on oikeasti porukkaa ja se on niinku tosi hyvä, koska siis tää on hyvä peli. Siis täällä oli jotain 1000 pelaajaa vähän päällekin mun mielestä, kun mä äsken katoin, kun mä joinasin tälle serverillä. Että täällä olisi niinku ollut niinkin paljon, ja se on tosi siisti nähdä, että ihmiset jaksaa edelleen pelata tätä. Ja häkkäreitä mä en ole vielä yhtäkään niinku konfrontannut, mutta se, mikä mua vähän huolettaa, on se, että ensinnäkään, mistä mä puhun? Koska siis... Mä oon omasta mielestä joskus ollut ihan okkin jopa tekemään näitä videoita, että mä oon niinku tietänyt suomen kielikin onnistuu ja sillä lailla. Tiennyt mistä puhua ja niinku tiedätkö, osannut kommentaryä samaan aikaan kun mä oon PvP, että no musta tuntuu, että tästä tulee hirveä semmonen mykkävideo heti kun mä löydän jonkun, että mä en jotenkin jaksa uskoa, että mä oikeastaan pystyn keskittyä siihen, että mä hakkaan hiirtä niinku vaan kuin mun mistään kohdasta. Mun kehoa lähtee ja keskityn samaan aikaan kommentaruun, joka ei selvästi onnistu. Oh my god, mä tapoin sen. Toi oli tosi yllättävä käänne. Vitsi, mä olen huono. Mä en varmaan ikinä ollut näin huono. Ja se on ihan ok, koska no, en mä kyllä pelannutkaan. Tavallaan oletin edelleen, että mä oon niinku tosi hyvä, mutta en mä kyllä oo. Hei, katso Steve. Hey, wow, I wanna be your friend. Come back. I just wanna be friends. Come back. Okei, okay. Se, että saatat bovin esiin, ei nyt auta yhtään tässä meidän ystävyydessä. Koska mä luulin, että tää olisi niinku mutual trust. Oh my god, se osui. Siistii. Silloin oli akseja, joten me otetaan ne. Se oli vain yksi. Missäkään mun muut akset on? Onko mä vaan hävittänyt? Ne vaan lensi jonnekin tossa matkan varrella. Oh-oh! Mä en edes tiedä, onko tolla niinku hyvät kammat. Mä en oikeastaan muista enää, miten nää enchantit meni, mutta... Se vähän näyttää siltä, että se osaa pelata jotain. Mä en halua tapella sitä vastaan. Okei, mä en tiedä, kuinka fiksu movie toi oli, mutta... Holy shit! Oh my god!
Ei noin voi vaan käydä. Jessus. Mitä mä tajusinkin katsoa just sieltä sekunnilla ylös? Okei, pysy sä siellä, mä pysyn täällä. Tai mä en pysy täällä, koitan tulla ylös täältä koko ajan, mutta niinku... Leikitään, että mä pysyn täällä. Ok? Hyvä, kiitti. Oot hirveen kiltti tänään. Varsinkin kun annat mun eläks, niin makaa. Nyt me juostaan vaan niinku henkemme edestä. Oh my god. Huhhuh. Me selvittiin toistaiseksi. 112 blokkia tänne päin on sä pelaaja. Mä en... Tuossa on kyllä arkku. En mä halua. Mä lähden jonnekin muualle, koska toi rafto näyttää hirveen uhkaavalle. Se on tappanut hirveen monta nyt tässä. Onkohan täällä jossakin tuota... crafting table. Mikä tää on? Suomeksi en mä tiedä. Suomen kieli on hirveen vaikea. Okei, täältä tulee tää sama tyyppi. Okei, mä en tiedä näkikö mä. Mä en tiedä näkikö se mua. Okei, kyllä se näki mut. Toivottavasti ei kuullut tuota. Okei, lähdetään tonne mopin tai tota vuoren reunalle. Ei lähetäkään, me lähdetään tänne keskelle tappele tätä vastaan. Tää näyttää silti jotenkin vähemmän uhkaavalta kuin toi äsken. Okei, okay, never mind. Ah, mä jäin jumiin. No. Oh my god. No, mut hei. Me hypätään suoraan tästä toiseen peliin. Me päästiin kolmanneksi. Hei, toi siistii jo. Noniin, nähdään seuraavan pelin parissa. Ja tervetuloa tänne toiseenkin matsin pariin. Okei. Okay. Tässä on uusi aloitus tässäkin mapissa. Juosta äkkiä pokoon. Koska siinä oli TNT:tä. Mä en sitten tiennyt, että siinä on TNT:tä, mutta mä arvasin jotenkin, että nyt kannattaa juosta. Se on aina niin. Okei, okay, noin. Nyt meillä on niinku kaksi puoksa. Mä en tiedä, onks toi häkkäri toi, koska tota, se vieteli tuo vähän ihan omia settejä. Nyt se on ihan ok. Oho. Joo, sori, kun tää vähän pätkii aina välillä. Mulla ei siis oo Optifinea käytössä, että se on hyvin pitkälti se syy. Et, joo, miksi tää pätkäsi aina välillä sille hassusti. Mä olen hyvin pahoillani, mutta mä en toisaalta kyllä jaksanutkaan ladata mitään Optifinea tälle versiolle, koska mä tiesin, että mun kone kyllä pyörittää ilmankin, mutta se sitten, että miten hyvin se pyörittää, on niin kaksi täysin eri asiaa. Joo. Mä en selitä vaan jotakin, koska mulla ei niin mitään hajua, mitä mun kuuluu sanoa. Siis, joo, anteeksi, että en nyt tehnyt videoita, mutta en ole kyllä tavallaan pahoillanikaan. Ja, niin, no, siinä oli mun kaikki. Hei, saanko mä nyt syödä mun porkkanan rauhassa? No niin. Jessus. Mä katson koko ajan zoomaillaan omaa naamaan. Mä en tiedä, niin kuin, miksi. Se on kai joskus ollut mun tapa, niin kuin, tiedätkö jotain? En mä tiedä. Itekään. Miks te tietää sitä? Mä en varsinaisesti mene lukkoon, mutta mulla ei mitään hoju, mitä mun kuuluu sanoa. Mä häiritsen ihan oikeasti. Anteeksi. 76 blokkia tänne päin. Täällä on taas tää rafto, joka vissiin voitti viime pelin. Mä en ole ihan varma. Tai sit se rafto kliinapatti ja sit se ei voittanutkaan. Mä en tiedä, miten se meni. Haha. LOL. GG. Hyvä fightti oli. Se oli aika ei lähelläkään, mutta leikitään, että se oli lähellä. Ja vaan, että sillä tulee hyvä mieli. Ei! Ei mä halu jäädä jumiin.
ei, no joo. Meni jo. Pitäis rupea pitää nyt vähän järjestyksessä. Koska mä muuten pysty heitellä niitä. Tai pystyn, mut se on semmoista hakemista ja sit siinä menee hirveen kauan aikaa. Kaksataaseitsemäntoista blokkia. Joo, mulla ei oo mitään hätää. Joo, ei oo mitään hätää onneksi. Voidaan vähän täällä selailla, että mitä me voitais löytää. Meillä on tässä aikaa. Aikaa vaikka kuinka paljon. Mulla on niinku iron miekkakin, että niinku mä en tee iron enää mitään. 180 jotain blokkia. Missä sä olet? Sä olet siinä. Sä menet sinne alas. Miksi niinku ihan alle? Ei, kun sä menet vaan tähän alas. Okei. Okay. Sattuukohan, jos mä heitä enchantattuja kirveenä? Se varmaan sattuisi enemmän. Mä en tiiä. Ja mä en kyllä ota riskejäkään. Mä haluan käyttää mun enchantteja siihen. Mulla on nuolia, joita mä voisin enchanttaa mun miekan ja mun jousipyssyn. Katso, missä on lähin pelaaja. Okei. Okay. Protection. Vertaan iron bootsit vielä. Ja protection. 157 blokkia konkari tonne päin. Okei. Okay. Tää tulee hirveen nopeasti tää raja. Kerkeeköhän tää droppi edes tulla ennen kuin tää raja on alhaalla. Alhaalla kuin täällä. Okei, okay, mä tarviin flinttejä, niin mä saisin tehtyä nuolia lisää. Paljon mulla on? 5 nuolta. Lähin pelaaja 91 blokkia tonne päin. Eli mulla ei mitään hätää. Okei. Okay. Selvä. Hupsinsa, hopsansa, hopsansa. Okei. Okay. Tuo meni yllättävän hyvin. Okei, okay, missä on? 54 blokkia keskelle päin. Täällä on kaksi pelaajaa. Eli mä en oo tappanut niinku vissiin, en mä jonkun tappanut, yhden tappanut on. Ja täällä on enää kaksi pelaajaa. Oh my god. Lol. Missä mun timanttikirves on? Mä otan ton. No. Never mind. Tää voi mennä tosi hyvin tai tosi huonosti. Mä oon niinku niin lähellä voittaa. Yes! Axel Throwerilla voitto. 3 tappoa. Joo, oli aika noobisti pelattu, mut ei haittaa. Tää oli tosi hyvä video tälle kertaa. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit ja tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt mun pulleja, mitä on muuta, niin nähdään joskus. Hyvää iltapäivän jatkoa teillekin.